moi. Eli mitäs mä voisin sanoa tässä aluksi? Okei, eli tää minun kanava on aika uusi täällä YouTubessa. Ja ois kiva, jos pistäisitte kommenttia tonne alas. Sitten, että minkälaisia videoita te haluaisitte miltä. Minä on vielä sen verran nuori vloggaaja, että minä mielelläni näyttäisi minun kasvoja vielä. Niin sitten minä voisin näyttää aina näitä minun piirustuksia. Tääkin on minun itse piirtämä tyyppi. Minä voin tässä näyttää muutaman minun muunkin tyypin, minkä minä olen tehnyt. Oottakaapas hetki. Elikkä tässä on minun lemppari YouTube-vloggaaja Pahalapsi. Minä piirsin senkin kuvan. Ja myös se onnistui suhteellisen hyvin silleen. Ja nyt minä siirryn yhtään minun vanhimmista piirustuksista. Ja tässä on minun vanhin piirustus, minkä minä olen piirtänyt tuohon minun kirjaan. Ja myös tämäkin ihan onnistui aika hyvin. Silleen. Minä rakastan noita ton silmiä. Tollasia vihreitä ihania. Sitten siinä on tommoset jännät pallerot ja noita korviksia. Ja muutenkin toi on silleen aika luonnollisen näköinen minusta. Ja tässä on kans yksi minun aika vanha. Minä tykkään noista sen korviksista. Ja sitten noista sen silmistä. Ja sitten tosta sen hiusjutusta. Se ei nyt kovin hyvin näy, mutta kumminkin. Ja sitten minulla on vielä yksi, minkä minä haluaisin näyttää. Ja tässä on kans. Tätä oli sille aika haastava tehdä, koska tuon hiuksissa niin kuin näkyy, on ihan hirveän montaa eri väriä. Ja nämä kaikki piti siis tehdä yksitellen. Ja noi aallot oli aika vaikea tehdä. Sitten noita on silmät on ihanat, ne on tommoset vintun vihreät. Ja ton huulet on aivan ihanat. Mut minusta niinku tämä puoli näitten tän hiuksissa on vähän semmonen, ehkä semmonen vähän lattee. Se olisi voinut olla ehkä vähän tuuheempi, vaikka se ei olisi kokonaan mahtunutkaan tuohon. Mutta tosiaan, kommentoikaa, tykätkää ja tilatkaa. Ja sitten pistäkää siihen kommenttiin tosiaan niinku niitä ehdotuksia, mitä te haluaisitte nähdä miltä vielä kasvoja lukuun ottamatta. Että moikka!